Föli saa hyötyä tästä kaupunkiliikenteen ja Fölin välisestä yhteistyöstä muun muassa sillä tavalla, että pystymme toteuttamaan laajojakin kokeiluja, jotka eivät olisi yksityisten yritysten kanssa vastaavasti toteutettavissa. Joukkoliikennettä koskee todella tiukka hankintalainsäädäntö ja sen takia on juurikin hyvä, että on tämä oma yhtiö, jonka kanssa toimia. Olemme tässä vuosien varrella merkittävimpänä kokeilleet tätä sähköbussiliikennettä, mutta myös muun muassa hybridibusseja. Toinen sellainen merkittävä asia, mistä saamme hyötyä, on se, että saamme hintatietoa, todellista hintatietoa tuolta kaupungin omistamalta yhtiöltä. Se myös auttaa siinä, että jos kilpailutetussa liikenteessä hinnat nousisivat oikein valtavan korkeiksi, niin silloin kaupungilla olisi omaa kapasiteettia hoitaa joukkoliikennettä. Eri kaupungeilla on erilaiset toimintamallit, mutta jos kaupunki omistaa omaa liikennettä, niin silloin tämä on hyvinkin mahdollinen malli ja itse sitä suosittelen. Projektin skaalautuvuus riippuu paljon siitä, että minkä kokoinen yhtiö on kyseessä. Kokeilut monesti vaatii kuitenkin sekä henkilökuntaa että esimerkiksi vara-autoja. Tämä meidän sähköbussikokeilu on ollut niin laaja, että siihen on tarvittu myös ulkopuolelta voimavaroja, esimerkiksi Turku Energiasta ja Turun ammattikorkeakoulusta. Pieniä kokeiluja pystyttäisiin tekemään myös yksityisten yritysten kanssa. Monesti kuitenkin tällaisiin kokeiluihin liittyy riskejä ja tässä sähköbussikokeilussa hyvinkin suuria riskejä. Esimerkiksi siitä, että asiakkaat saa sitä tarvitsevansa luotettavaa palvelua, bussit toimii, saadaan ne ladattua ja niin edelleen. Hankintalainsäädäntö myös estää tällaiset hyvin suuret kokeilut yksityisten yritysten kanssa ilman kilpailuttamista. Ja silloin kun on kyse isoista riskeistä, niin siihen ei yleensä myöskään yksityiset ymmärrettävästi ole halukkaita niitä jakamaan sitten tilaajan kanssa. Uusien ratkaisujen käyttöönotto vauhdittuu, sillä kokeiluja pystytään aloittamaan helposti ja nopeasti ja tällöin myös tulokset ovat nopeasti käytettävissä. Turun kaupunkiliikenne on luotettava kumppani. Me voimme ottaa vastuullemme hankkeita, joista meillä ei ole suoraa taloudellista hyötyä saatavissa. Me voimme kantaa myöskin riskejä, joita pieni bussioperaattori ei pysty kantamaan. Föli voi myös luottaa siihen tietoon, jota me hankkeesta heille annamme. Turun kaupungin omistajapolitiikassa Turun kaupunkiliikenteen yhdeksi tehtäväksi on määritelty toimiminen joukkoliikenteen pilottihankkeiden kokeilualustana. Kaupunkiliikenne ei osallistu kilpailutuksiin, joten osallistuminen kehityshankkeisiin ei perustu ensisijaisesti taloudellisiin motiiveihin. Mikäli pilotoinnit toteutettaisiin yksityisten operaattoreiden kanssa, ne toteutettaisiin todennäköisesti suppeampina tai jäisivät kokonaan toteuttamatta. Tätä kautta myös osa hyödystä jäisi saamatta. Eri maiden ja eri kaupunkien lähtökohdat ovat hyvin erilaiset. Pitäisin kuitenkin tärkeänä, että jokaisella liikenteen tilaajalla olisi yhteistyökumppani, jonka kanssa kokeilla ja pilotoida erilaisia hankkeita. Kaupunkiliikenne hyötyy järjestelystä välillisesti. Toteutamme sen kautta omistajan eli Turun kaupungin tahtoa. Pääsemme myös omakohtaisesti kokeilemaan uusimpia tekniikoita, joka hyödyttää yhtiötä ja auttaa sen kehittämisessä. Turun kaupunkiliikenne on ylpeä siitä tärkeästä roolista, joka sillä on, kun joukkoliikennettä kehitetään palvelemaan kaupungin asukkaita entistä paremmin.